Joo. No oikeesti se aja oikeesti ihan helsinkiläinen. No ajaa kuin hullu. Sinä. No ajat kuin hullu. Hei Mika, sä voit ottaa tuon muuten ton kirveen, jos haluat. Joo. No niin. Tää? Saada niitten tuon sitä niitä. No niin, mä paittu ulos. No need for that. Even though. In the middle it's horribly crappy. I have not crapped my butt in the middle. Vai Maikki, pois. Vai pois. Eikö sä menekään sitä tuolla? Eikö ne haluakaan sitä? No ei, niin ei. Ei mene kukaan. Asen tuotua niin. Hei. Pientä poikaa voisi käyttää soutelemassa. Maita sitä voi käyttää soutelemassa. Mikä käyt maailmaa? Pois ne. Ei Joku. kun mennä. Tää? Mennä. Met joo. Oi. Mulla on jäätä. Kala mo ah. Ayaw umalis. Menikö pissahousuun? Mitä? Ayaw umalis. Naipit. Hindi, pinalis ni Mika. Sabi nga si ano. Ayaw umalis. Oh. Nabuhat ni Mika. Tahimik. Tahimik si Udong. Ano ka? Ah, lapit na ron. Halika dito, bilis. Dito kay Tita Nini. Halika dito. Dito. Hayaan mo. Ota se kamera tosta. JJ. Otan. Hammilla mä en mene. Meet kyllä. Halika dito. Yo. Di ba may video ka? Video. Naka-video nga. Eikö se kuvaa? Minusta ei saa ottaa. Joo. Miksi ei? Kamera menee rikki. Ei. Kamera menee rikki. No. Toothbrush. Ano ba yan? Alam ka muna, parang nagsustos ka na. Grabe ka rin, sobra naman.